Ei oo kovin hyvin tää jakso mennyt nyt, että ei oo lähtenyt hyvin käyntiin. Hyttysen tunnilta nyt tulee 12 merkintää. Ei näin. No niin Juha, tänne tuli taas yksi tämmönen roistoistuma. No niin. Ja tuijota tota koiran peräaukkoa vähän aikaa jo kunnolla. Kunnon hajurako siihen. Ja hattu pois päästä. Katsotaan sitten merkinnät. Tänne jää. Sami, Jani ja Viivi. Oikein. Iida, Milla ja Kirsi ja Jasmi, te olette suorittaneet taas loistavasti. Hyvä. Mutta kata. Täällä lukee, että olette tapellut Mikan kanssa tunnilla. Niin ärsyttävä, oikeesti sä oot niin ärsyttävä. Miksi sä mun keksin? En mä niitä syönyt. Söitä mä näin. Enpäs Kaikki. sä oot niin ärsyttävä oikeesti. Eihän oppitunnilla saa syödä keksejä. Niko! Tänne! Ei näitä myöstymisiä enää. Ei tuu. Eikä merkintöjä. Ei tuu. Hyvä. Joo. Takaisin. Otsu! Tänne! No. Ja että on ollut vähän vaikea pysyä pystyssä Katajalan tunnilla. Joo. Oli myös jalkapalloa. Kyllä tuosta jatkuvasta paskana valumisesta täytyy antaa taas Vilma-merkintä. Ei taas merkintää. Niin ajattelisit ennen kuin valut. Älä pistä. Ei näin. Moro. Moro, no moi! Sampikin löytänyt tiensä tänne. Missä sitä ollaan oltu? Tuolla noin. Seuraavaksi vuorossa Viipelo. Missäs Viipelo on? Se nukkuu. Että nukkuu vai? Muistus missä on Jani? Onko se taas viilettämässä siellä kun Aro Pupu siellä? Voi Jannu pannu. Pojat! Ja Sami! Mitä? Kattajala on vieläkin vihainen siitä, kuten karkasitte ikkunasta, hyppäsit pois sieltä. Saappa, lähdetään röölle. Joo. Kauhean vihainen on hän. Ja sitten YH-numeroita voi nostaa 50 € seteleillä. Ei, mulla on kyllä vaan euro. Mut jos mä tuon ihan loput myöhemmin. Joo, saa niitä myöhemminkin tuoda. No niin, voitaisko päästä jo? Joo. Hei, lähdetään menee. Eikö sä nyt millekään Ruotsin tunnille mennä? Ei me aina paljon. Se on varmaan meillä. Ei kun oikeesti kannattaa. Niin ne oikein. Ne on kumminkin jälkeen. Onks ne oikeesti? Joutui armas aika, jos oli suloinen. Tää yö nyt ollaan vaan ja hengaillaan. Ei mennä nukkumaan. Asemalla soitellaan ja sengaillaan, kun juna odotetaan. Se viimeinen juna mun laukun vei. Missä se Viipelo on? En mä nähnyt sitä vähän aikaa. Ei taaskaan. Mikä Sampi pois siitä! Hus! Minä luotan Eerikassa.
Sinä olet meidän luottamusoppilas. Sano Teemullekin jotain. Ja sinä siitä häivy! Kailo tulee. Missä se Viipelo taas viilettää? Varmaan kotona nyt. Taas. Tää jo 3. kertaa. Meillä on hyvä tunnella. Mitä sulla on? Vaikka mitä. Viipelo, mitä selvityksiä? Joo. Kaikki samalla tavalla. On, ei näin Kiitoksia Kaila. Kiitos Kaila näistä vuosista. Kiitos Kaila!